Uudet koulutusvalinnan ongelmat. Nuoret ovat nykyään pyörällä päästään. Peruskoulussa on vielä selkeää, mitä tehdään. Sen kun tehdään, mitä lukujärjestyksessä lukee. Muutama tunti valitaan valinnaisia ja sekin tuntuu suurelta jutulta elämässä. Useimmille toinenkin aste menee tällä samalla painolla läpi. Erilaisia mahdollisuuksia on enemmän, mutta silti irrottelua tapahtuu lähinnä taideaineissa. Muuten tavoitteena on yleensä tehdä niin kuin sanotaan ja mieluummin hyvin kuin huonosti. On olemassa oikein asteikko, joilla on tavoitteena menestyä ja silloinhan jokainen haluaa menestyä mieluummin hyvin eikä huonosti. Ongelmat tulee, kun pitäisi tietää, mikä minusta tulee isona. Ja jotta tämä voisi tietää, pitää ensinnäkin ymmärtää, millainen minä olen, mitkä on minun lähtökohtani, ja muistaa samalla, että nekin muuttuu koko ajan. Toisaalta pitää nähdä, mitä kaikkea on ympärilläni, mikä on minun tulkintani resursseista ja mahdollisuuksista. Kolmanneksi on tarpeen nähdä, mitä maailmassa on laajemmin, ja mitä minä voisin sinne tehdä, mihin mahdollisuuksiin voisi tarttua ja minne ne voisivat johtaa. Neljäs ja ehkä tärkein on, mitä minä haluan tehdä, mikä on minulle tärkeää. Ongelmana on se, että kolmesta ensimmäisestä ei ole johdettavissa sitä neljättä. Jos palataan valinnatilanteeseen, niin tämä kaikki pitäisi pohtia tilanteessa, jossa kukaan meistä ei tiedä, miltä yhteiskunta hetken päästä näyttää. Koulutus kestää vuosia, työura kestää kymmeniä vuosia ja nykypäivänä yhdessä vuodessa maailma voi olla hyvin erilainen. Tulevaisuus näyttääkin hämärältä ja se tulevaisuutta katsellaan eräänlaisen sumuverhon läpi. Mielessä pyörii suuri kysymys. Mikä minusta tulee isona? Tämä ajatus voi pyöriä viikon, kuukausia tai vuosia, mutta kaikille tämä on jossain vaiheessa tärkeä kysymys. Ja samalla se on myös elämän suurimpia kysymyksiä. Ratkaisuja on erilaisia, mutta katsotaan ensin millaisia ohjeita tähän tilanteeseen tarjotaan ja mitä oppilaan ympärillä kaikkea pyörii. No, erilaisia oppaita on paljon. Toisaalta vanhemmat, sukulaiset ja muut läheiset kertoo omista urakokemuksistansa. Kokemukset on kuitenkin erilaisissa jo menneessä maailmassa. Löytyy erilaisia verkkopohjaisia ammatinvalintakoneita ja työkaluja. Usein kerro itsestäsi ja kone kertoo, mikä sinusta voisi tulla, vaikkapa nyt puutarhuri. Kavereiden kesken kiertää huhuja ja tarinoita opiskelu- työpaikoista ja nämä tarinat kulkee suusta suuhun. Usein on jotain omaakin kokemusta, vaikkapa työelämään tutustuminen paloasemalla. Kaiken tämän lisäksi media paukuttaa työmarkkinatietoa ja usein opot päättää tapaamisensa samaan kuoroon vanhempien kanssa ja sanoo, tee mitä itse haluat. No sehän olisikin helppoa, mutta jos mä en tiedä mitä itse haluan. Pohjimmiltaan nämä kaikki ohjeet, ne esittelee erilaisia vaihtoehtoja ja logiikoita, mutta mikään ei kerro nuorelle sitä sääntöjen valintasääntöä, jonka perusteella valitaan se logiikka, jota juuri minä käytän valinnassa. Ja tämä on keskeinen ongelma, joka pitäisi ratkaista. Millä perusteella minä nuorena teen valintoja? Toisin sanoen, mikä on juuri minulle tärkeää ja mitä juuri minä haluan. Ongelma ei yleensä ole se, että tietoa ei ole tarpeeksi saatavissa. Tilanne nuorella on se, että vuosien suoraviivaisen ja yleissivistävän etenemisen jälkeen tulee monitahoinen ja epäselvä tilanne, jossa erilaiset ratkaisut on kyllä kohtuullisesti näkyvissä, mutta perusteita sille valinnalle ei tule mistään. Maailma on vain muuttunut. Ennen oli selkeä ura, nyt sellaisia on vähemmän. Itse asiassa elämältä ei välttämättä edes tavoitella samoja asioita kuin ennen. No katsotaan, miten ihmiset toimii tässä epäselvässä tilanteessa. Osa vetäytyy valitsemasta järjestelmän ehdoilla. Esimerkiksi toisen asteen jälkeen ei valita jatkokoulutusta eikä haeta työpaikkaa, vaan siirrytäänkin viettää välivuotta. Lähdetään vaikka au pairiksi maailmalle tai muuten vaan hengaillaan. Jotkut taas valitsee alan parhaan tietonsa mukaan, mutta huomaa myöhemmin, että tämä ei ollutkaan heitä varten, ja he tulee tähän samaan epäselvään tilanteeseen uudestaan. Jotkut taas valitsee jotain tietään, että se välttämättä ei ole se kiinnostavin juttu, mutta myöhemmin innostuukin alasta ja jää sille tyytyväisinä. Ja näiden muutaman polun lisäksi on lukemattomia erilaisia yhdistelmiä ja erilaisia yksilöllisiä polkuja. Järjestelmä kutsuu tätä kohtaa elämässä nivelvaiheeksi, ja tällä hetkellä pidetään tärkeänä, että ihmiset sivuttaisivat tämän nivelvaiheen mahdollisimman nopeasti. Jotta tämä saavutetaan, niin kehitetään erilaisia mekanismeja, jotka ohjaa yksilöitä valitsemaan nopeasti. Karkeasti ohjaamisessa voidaan käyttää keppiä tai porkkanaa, ja usein tässä tapauksessa käytetään keppiä, eli toisin sanoen muita kuin suurimpia uria hankaloitetaan. Kiinnostavaa on se, että nivelvaihe näyttää järjestelmän kannalta aivan eri asialta kuin yksilön kannalta. Yksilön kannalta tärkeintä on löytää omalle elämälle tarkoitus. Järjestelmän kannalta taas tärkeintä on nykyään ohittaa nivelvaihe nopeasti. Yksilön kannalta valinnan tehtyänsä se voi myöhemmin kyseenalaistaa erilaisilla perusteilla.
Useimmat kyseenalaistaakin se jossain vaiheessa. Jos valinnat ei silloin ole tarpeeksi hyviä, myöhemmin on ongelmissa. Jos asiaa katsoo hiukan perusteellisemmin, niin pohjimmiltaan molempien kannalta on kuitenkin tärkeintä, että valinta onnistuu hyvin. Nopea valinta ei auta myöskään järjestelmää, jos sen huonon valinnan takia myöhemmin ura katkee tai tulee monia koulutuksia, siirtymisiä, välivuosia tai muunlaista tehottomuutta. Päinvastoin, intressi on yhteinen. Jokaisen pitää löytää itselleen sopiva ura ja elämä. Mutta miten me saadaan ne valinnat onnistumaan hyvin? Ikävä kyllä keppi ei ole aina omiaan auttamaan tässä. Sen sijaan on tarjottava tukea ja ennen kaikkea mahdollisuus löytää oma uransa. Palataan niihin alun kysymyksiin. Mitkä on uudet koulutusvalinnan ongelmat ja miksi se valitseminen on niin vaikeaa? Kokonaisuudessaan koulutusvalinnat on yksilön näkökulmasta hirvittävän monimutkaisia. Toisaalta maailma ympärillä on muuttunut monella tavalla. Yksien urien aika alkaa olla ohi. Tutkinto ei tee enää autuaaksi. Meidän kysymyksemme on se, miten me tuemme nuoria valinnassa. Miten annetaan mahdollisuus etsiä ja löytää itsensä ja ehkä tehdä myös virheitä. Millaiset järjestelyt ja järjestelmä antaa nuorille mahdollisuuden tehdä hyvät valinnat nykypäivänä? Yksilöiden hyvät valinnat on nimittäin meidän kaikkien intressissä.